Morista! Se olisi Propove täällä. Tänään me ollaan Augustin kanssa ja homman nimi on Backswap. Meillä on siis bagit eli mä pelaan Augustin bagille ja Augusti pelaa mun bagille. Me lähdetään nyt kierrokselle. No niin. Meikä lähtee aloittamaan tällä Augustin Champion of Rightilla. Saa nähdä, että onko tää yhtään samanlainen kuin mun. Ei oo kuulemma niin alivakaa. Se on hyvä. Varmaan kippaa yli, kun on niin saakelin ylivakaa. Joo, eli heitäpä vaan. Hei, siellä on ainoastaan mun kiekko, että siellä ei oo ketään korilla. Oho, ei se ollutkaan niin alivakaa, mitä mä luulin, että kyllähän se ihan hyssäpommissa lähti. Joo, eli Augusti lähtenyt laittaa meikän P1 Maniacia tähän. No, eiku, odotas. No, P1 Maniac, mä lähtisin ehkä. Mitä helvettiä? Se on millissä. Käy vähän lipsahti. Joo, eli mä lähden Aukun P2 S-lineilla. En oo ikinä putannut tällä, kun mä oon tottunut puttaan PA3 ja PA1. Mites tota? Birdie. Tää pitää täällä pirkkoja, kun mä oon täällä paari. Joo. Siis on täällä Paavon PA1 ja lähdetään puttaa 2 metrin putti alarau. Se ois puttirallia teikäläiselle. No niin, älä se nyt mitään leikkaa sitä, kun jumalauta mä laitan tästä sisään. Se on niinku, mitenkä sä otat tästä tuplabogi? Onks tää normaalia? Nyt syvä. Siis Jos sä sä- johdat mua nyt sä johdat mua 3. Niin. Jos sä nyt muistaisit sitten laittaa sen puttitaskunkin kiinni. Kyllä mä en vittu laitan se vittu kiinni, vittu vaan. Niin homman nimihan on se, että jos me hukataan toistemme kiekkoja, me ostetaan toisille uudet. Totta kai. Niin. Ja sä varmaan voit laittaa sen mun juomapullotaskunkin kiinni, kun se on auki, mutta laita se seuraavalla tiillä. Mä laitan sen nyt. Joo. Onks sulla? Onks toi jotakin? Oi. Se on vittu Arto Mäkelä. Mikä oli? Vittua se sönköttää siellä. En mä tiedä, mutta heitä se. Noniin. Sä tajat, että se pitää heittää piikkihysseen. Tiedän, että se on noin alivakaa. Ja Sapira taas. Okei, ehkä se ei lähe, koska täällä tuulee ihan pirtisti. Jos se oli tossa. Lähtee, mitä tää on? Helvetti, kappasta oteta. Lähtee... Se on Sunbirdi. Kunnon piikkihysseen. No sekin oli kyllä aika alivakaa, kun heitin piikkihysseen. Täällä tää kaveri päätyi siihen, että se heittää instinktillä joko foren tuolta tai sitten tosta keskeltä. Tai sitten heittää rystyä tuossa semmonen pikku että keskeltä tai sitten tuosta semmonen matala. No mä vedän keskeltä. Nyt katos. Ei perkele se tippu. Niin. Onkohan sen Väärä bagi. perkele. Se oikeesti se on avaus semmoisessa paikassa melkein. Onko sulla tää alivakaa midari täällä? Siis Sharkki on ehkä vähän, että mun sanoo alivakaissa hetsähyssä. Mutta toi se... Mikä näistä sun mako? Mitenkäs onks tää alivakaa? Ylivakaa tai alivakaa. Tää on semmonen vakaa. Siis pienen antsan tähän voi heittää. Joo. Ei sillä mä tiedän kyllä M3, ei kun MD3, mutta siis... Mä vaan kysyin, että onks tää sun alivakaa? Juu. Ei se ollutkaan niin joku alivakaa. No hyvässä mestassa se on kyllä. Joo. Eiköhän me lähetä tällä samalla kombolla, eli vaan PA2. P2 pitää olla. Ai saatana. No niin. Se pisti sen pois päältä. En lähettänyt. Eli tällä. Se tippuu, mutta ihan ok, ihan ok. Tää lähtee
lähtee tämmöstä sappidee, vähän forenäppyä. Ei nuikesti kuka heittää foreen. Niin, että siis ihan perus. Antsa varmaan. Eipä ollut, kun oli näin kova tuuli. No niin, ihan perus Antsaa. Se ei ollut Antsa, mutta se kyllä on siinä ihan lähestymistaktiikki läpyillä. Ei koussumataktiikki. Joo, mä varmaan tätä lähden heittää. Taktiikki. Mä oon sit ihan paska heittää taktiikkiä, en tiedä miksi. Kakonen kyllä sujuu, mutta tää ei. Kuten näette. Ja no niin, kyllä sitä varmaan putin päästä. Joo, täällä alkaa tulee vähän pimeä ja tää äijä ei saa mun puttitaskua auki. Ja tässä ollaan Pirkko Putilla menossa, että Niin saattaisit päästä siihen +2. Eli just. Niin just +2. Artsi Mäkelä juoksentelee siellä. Ne on ollut tällä samalla väylällä varmaan 20 tuntia. Ei kyllä nyt. Noniin. Ei onnistu. On paari. Joo, eli S-Line P2 taas mukiin. Kyllä. Yritetään aina. No niin. Forenäppyä. Lähdetään hakemaan tästä pituusdriveria. Kunnon hyssee, että tätä oli Seppo paljon putkia. Ei se kyllä asu eikä onnistu nää. Se on bogi sulle. Ei oo vielä varmaa. Niin, ei oo varmaa. Oli se Seppo paljon putilla meni. Joo ja. Katsotaan. Osaankohan mä tämmösen. Ei hitto, mitä sä toi pro? Eli joo. Homman nimi on se, että täällä tuli niin pimeä, että me skipattiin suoraan Ysiväylä. Ei vaan siis Ysiväylälle. Niin kun noita ei viittinyt heittää, kun hukkuu kiekot ja silleen. Mutta joo, pistekatsaus, elikkä mä oon nyt, eiks mä oon 1 päälle? Varmaa. Joo, ja sä oot nyt 4 päälle. No totta kai, ei mun Seppo pajuputti mennyt sisään oikeesti. Ei niin. Joo. S-Line FD. Sä lähdet heittää mun C-Line FDtä. Kyllä. Se olisi ihan vitu hakattu. Ihan sama. Oli heittäis nyt vaan. Se riippuu siihen ihan 5 Kuun alle. Fairway driveria vähän hakattu, että kyllähän tää nyt tippuu siitä ja kaikki on huolesta. Ja sit mitä? Joo. Siis todellakin tää punavousetta. Mä oikeesti ihailen sua. Kiitos. Tuo jäfliä arvaan, tuossa oli siinä. Ruvetaan sitten heittää tonne Billiin Originilla. Mä en edes tiedä mikä tää on. Mutta Se on vaan. tää Se on vähän niinku. pikkuinen Se on yläväki. midari-versio Essensistä. Tosta noin kato. Sinne. Lähtenyt rollaa, eikä Poista ne molemmat klipit, mitä sä oot nyt ottanut tähän asti. Mä kuivaan kiekkoja. Eikö hei? Kiekkojen kuivausmonumentti. Eiku momentti. No niin, heitäs nyt. Joo. Tää ollaan mörrissä puttaamassa. Pääsen mä tonne asti. Noniin. Ja siihen hei lähdetään timpparilla. Timpparilla hakee, kun ei käsi riitä putteriin, niin lähdetään laittaa tuohon tuosta ihan mahtavaa forantsaa tuonne. Se oli niinku pisin heitto. No niin. Ja se meni milliin vielä. Joo, kova. Oikein tuon purret tuolla. Niin noin tästä näin. No niin. Paavo Nurmi puttausvuorossa. Ja jos tämä ei mene sisään, niin katsojat hilliin IFD S-Line. Ei ollutkaan. Ylärauta. Nyt lähtee katosta vähän puttia. Menisikö nyt? Mitä? No riittää käsi tuonne korille, katsoja. Katsokaa ja oppikaa. Paavon Safairilla. No niin, oisko villi? Oisko villi?
et kysynyt. Paavo, aiotko sä heittää nyt? Joo, mä Paavo. mietin, mitä mä laitan. Paavo, onks sä eiku? Paavo! Mitä? Paavo, heitäks sä nyt? Eiku siellähän se Paavo on. Joo. Paavo on jo. Mitä oli? Paskanes. Eiku, noni. No joo. Laitan taas sun brightia. Tää heittää tästä mun bright champion muovista. Tämmöstä tissi brightia. Tissijakkuu eli... Se on vittu tää jotain korilta, ihan sama. 5/5. Matalaa meikäläiselle. Onko sulla senseitä? Ei oo. Ei vaan. Eli mun on pakko heittää P2 vittu näin etäisyyden. Näin lähtee. Noin. Siellä missä on nuo ihmiset on kori. Ei kyllähän ihan liiskautta. Pirkkoputilla laittamassa tätä dakkeria sisään. Kun se ei tuu sieltä. Nyt se tuli. Väittäkää reunahanat. Ei Perttu! Nokian lammasta. Onko Arto reunahanaa? Tuliko tässä hyvät avaukset TikTokia? Onko reunahanaa vähän se? Frisbeegolf, kattokaa kuka heitetään sisään. Seuratkaa Se on- sitä. se on- Seuratkaa! Se olisi taka-OB. Ui, mikällä just takoo. Mä pistetään tässä tämmöstä. Ei jos näkynyt kamerassa, mutta aivan sama. Lähtisikö Seppo pajukuttaa? Ei vittu, Seppo pajukuttaa aina ylärautaan. Lähtisikö näin M2 toimii. Ja Sepputtaa keskelle ketjuä näin. Joo, tää on semimutainen.